Tässä projektissa kaikki on vähän erikoista, että reiätkä ei ole pyöreitä, vaan soikeita. Joo, tänään lauantaina poikain puuhapajassa onkin tämmönen pienempi keissi, että ei tarvitsisi muuta kuin neljä pulttia mutteria laittaa kiinni, niin siinä olisi tämän päivän homma. Muutenhan tää on rakennettu kuin Iisakin kirkko, vaikka ei tästä nyt ihan Noa-arkki tuukkaan, mutta jonkunlainen kuvainnollinen Baabelin torni ehkä kuitenkin. Että ihmiset tulee ihastelemaan tällaista, kun viimein saadaan valmiin. Näin raamatulliset meiningit tällä kertaa. Tämmöisellä pultilla. Oliks tää nylokki? Onhan se. Nylok vastakappaleella laitetaan toiselta puolelta kiinni ja sitten on prikaat tonne väleihin. Ja täytyy sanoa Jarille terveisiä tässä kohtaa, että se on perkele porannut väärään paikkaan nämä reijät, että ei osu ihan kohille, että joutaa varmaan nyt Jarin töitä tässä aluksi vähän korjailemaan, niin. Että saadaan tää homma tehtyä. Me ammattimiehet sitten vähän korjaamaan niitä Jarin jälkeen. Näin se on. Valoa elämä. Aika laaja tää meidän kuvakulma. Tämä on medium. Nyt on vähän teleempi meininki, niin ei meidän naamat ole tämmösiä. Aina puhutaan siitä, että pitäisi niinku nähdä asioita silleen laaja-alaisesti. Mä ainakaan siihen pystyn. Teppu tuonut omaan paattinsa, mä en tiedä mitä se tälle tekee, mutta jos on vaihtoehtona tämmönen pensavehe versus tämmönen komea sähkövene. Tää on semmonen niinku Miami Vice-tyylinen vene, niin toi on sit semmonen somalialainen merirosvolaiva. Kattokaa nyt. Kumpi? Niin. Tuleeko hyvä? Tämä on aina tullut, ja siitä on jäänyt kiinni. Hyvä tulee. Jotakin saatiin aikaiseksi tänään. Joku möhkälä, niin siihen laitettiin, en tiedä mikä tuo, mutta nyt se on siinä. Tommonen komponenttiloinen. Kyseessä on laturi. Jos on vähän pilvisiä päiviä, niin voi tarvittaessa sitten ladata niin verkkovirrasta, maasähköstä tai jostain semmosesta. Pääsee aina kalalle. Niin, raskaan työpäivän jälkeen huomenna laitetaan popniiteillä niin perälauta tohon kiinni. Eikö on näin? Näin on näppylät. Tuskissa taisteltiin tuo laturi tähän näin ja hyvähän siitä tuli. Ei siinä. Palat. Tätä pitää ravistaa. Ravista. Meikä ei kuulemma osaa maalata. Ai mukia tekis mieli. Kerkee just vetää itsensä pikku pöhnää, kun loppuu virteen tarvita soutamaan. Tuttu länkkäreitä.